peli on. No niin, tsemppiä sinnekin puolelle. Ja kuten kuvasta tosiaan nähdään, niin pleksi on viritetty pelaajien väliin, joten sen puolesta otetaan sitten turvallisuuskin, tai senkin osalta turvallisuus huomioon kaikki Veikkausliigakamppailuiden kimppuun. Haka lähtee nousuun, kyllä tässä pikkuisen Haka hallussa on tämä kamppailun alku menty. 19 minuutti täyttyy ensimmäisestä jaksosta ja Haka tässä nyt tilanteita rakentelee. Nyt ollaan jo 16 sisällä, sitten tulee vetopaikkaa. Kyllä tässä Haka 1-0 johtoon siirtyy. Eero Markkanen iskee. Kuten Salomo Ojala tuossa jo haastattelussakin vähän puhui, niin maalintekijästä on kyse. Ja Haka johtaa nyt Pirkanmaan derbyä numeroin 1-0. Eero Markkanen iskee osuman ja jos Ertsi on YouTuben välityksellä katsomassa kamppailua, niin ei muuta kuin sieltä vaikka selfieä kehiin ja kaikkien aikojen derby hashtagillä jakoon. Tässä nähdään pelaajien reaktiot tuohon äskeiseen maaliin ja kyllä sieltä Salomo Ojalalta pikku tuuletukset ja hymy irtoaa. Ai ai ai. Hyvin pääsee jälleen Haka katkoon. Nyt vuodestaan taas Ilveksen hetken hallinta on kääntynyt taas Hakan puolelle tässä tilanteessa. Nyt ollaan boksin sisällä vetoetäisyyksiltä. Upea torjunta kuitenkin Ilves-kapteeni Mika Hilanderilta tuohon tilanteeseen. Ja näin Ilves pääsee myös vastahyökkäystä yrittämään tuolla kentän puolella. Mies sentään on tässä juuri. Lisäaikaa ensimmäiselle jaksolle tuli 2 minuuttia. Se on käsitelty ja taukojohto on Hakalla lukemin 1-0. Näin on kaikki valmista ja siitä sopivasti, kun kuva kääntyy takaisin kentälle, niin lähtee kamppailu käyntiin. Kuninkaankatu 19 on siis Baaret Cafe Late Gamein osoite, jossa tätä Pirkanmaan derbyä nyt olosuhteiden pakosta pelataan. Pitää palloa, yrittää päästä sieltä. Keskityspaikkaan ei onnistu alakerran kautta, joutuu Haka-tilanteen pelaamaan. Malun Dama pelaa eteenpäin Popovic. Ei siis vaihtoja tauolla, Popovic takaviistoon. Hyvällä hallinnalla Haka tämän toisen jakson aloittaa. Malun Dama pyörättää ympäri, pelaa hyvin boksiin. Sitten Hilska ja laukaisupaikka tulee ja taitaa tolpasta tulla takaisin tuo tilanne. Hilander hyvin mukana tuossa, mutta joka tapauksessa 2-0 maali Hakalle jää vielä haaveeksi. Ilves rakentamaan jälleen tilanteita. Pallo alaspäin Tuure Siiralle, sen jälkeen boksin sisälle. Edelleen pallo Ilveksen hallussa, veto etäisyyksillä ollaan. Jair on hyvä ampumaan vielä, ei kuitenkaan veto lähde. Sitten ollaan boksin sisällä ja laukaus lähtee, mutta se menee etunurkasta ohi ja taitaa olla. Tuuletuksista päätellen Michael Hartman, joka saa tuossa kätensä väliin tuohon Mettälän vasurin tykkiin. Ja kyllähän se näin on, että Hartman tuossa torjunnan nappaa kulma. Kirivaihde on selkeästi löytynyt nyt Ilari Mettälältä tuolta ohjaimesta, mutta se ei vielä ole tulosta tuottanut. Tuure Siira pallossa. Hyvä siirto viereen Jair. Sen jälkeen Alamyllymäki jälleen ollaan vetoetäisyyksellä. Mettälä laukoo ja laukoo yläriman kautta yli tuon pallon. Seuraava tilanteita oli. Tulee nyt solkenaan Ilveksen toimesta, mutta rimaa lähemmäs Ilves ei vielä pääse tässä tasoitusta. 72 minuuttia. Ja nyt suunnitellaan sitten ensimmäisiä vaihtoja. Ilves jatkaa hallintaa näiden vaihtojen jälkeen. Dendeng ei juuri kentälle tullut heti peliä pyörittämässä itselleen tutuilla paikoilla. Mettälä pallossa, laukaus lähtee ja ohi menee tuokin kuti. Hyvin on Ilves tällä hetkellä pelin päällä, mutta se ei vielä tulostaululla näe ja aika kuluu tällä hetkellä Hakan eduksi. Se ei onnistu kuitenkaan enää tuo pystysyöttö. Sitten on Eero Markkanen pallossa. Markkanen nousee boksiin saakka, ajautuu myös aika pieneen kulmaan ja kääntää itselleen enää paremmalle jalalle vasurille tuossa. Siihen kuitenkin Hilander väliin ja näin. Oho. Hilanderin avaus, mutta se päätyy Hakahaltuun ja sitten taitaa tämä kamppailu ratketa 2-0 Hakalle, kun viime minuutteja edetään ja näin
Näin on. Ratkaisun makua ilmassa. 85. peliminuutti on taulussa, kun Haka siirtyy Pirkanmaan derbyssä 2-0 johtoon. Se tulee harhasyötön jälkeen tuossa pallon menetys ja siitä pääsee Haka sitten iskemään 2-0 osuman tähän kamppailuun. Ja se on Antto Hilska, joka tuon maalin tekee. Erinomainen viimeistä konemain. Viimeinen minuutti lisäajasta menossa. Mettälä pelaa vielä yhden pallon laitaan ja sitten pallo Hakan boksiin. Stark on siellä. Ja kyllä se niin on, että tämän ensimmäisen kamppailun voittaa Hakan Salomo Ojala. Ilari Mettälää vastaan ja Haka ottaa ensimmäisen kiinnityksen nyt Pirkanmaan herruuteen. Emeli ja Jacob voi aloittaa, kunhan siellä saadaan taktiikat kuntoon ja valmiiksi. Näin on kaikki valmista. Ratinan stadionilla tähän toiseen kamppailuun. Haka voitti siis ensimmäisen ottelun siinä maalintekijöinä Eero Markkanen ja Antto Hilskää. Nyt lähtee toinen kamppailu liikkeelle ja ohjaimissa siis tosiaan Ilves-hyökkäjä Emeli Raittinen ja Hakan kapteeni keskikenttäpelaaja Jacob Bushu. Jair ottaa pikku harhautukset ja Ala Myllymäki lähtee nostamaan Ilves-hyökkäystä. Hyvät harhautukset myös lämmiltä tuossa ja sen jälkeen ollaankin jo vähitellen vetoetäisyyksillä. Järvinen ajautuu kuitenkin laitaan. Hakee keskityspaikkaa, syöttö keskustaan, Ala Myllymäki yrittää kääntyä ja kääntyykin vetopaikkaan, mutta Michael Hartman on tänään kyllä pelipäällä edellisessäkin ottelussa. Päätellään Niklas Ulkkosen toimesta tsemppiä tähän kamppailuun. Ja Hakan Twitter-tililtäkin tulee faktaa edellisestä kamppailusta ja kyllä tässä Ilveksellä paikkoja on, mutta Ilari Mettälä missaa tuon paikan kentän puolella. Tässä vielä hidastukset tuosta äskeisestä tilanteesta ja kyllä siinä Jacob Bushulta helpottuneet kädenheilautukset. Ja Junes Rahimi ja Tuko Hakan maalista vastasi tätä nykyään IFK Mariehamnissa pelaava Niilo Mäenpää. Sen jälkeen 0-0 tasapeli ja 1-1 tasapeli cup-kamppailuissa niin ikään, joten Ilveksellä Pirkanmaan herruus on. Gini keskittää hyvin ja nyt on tonttia Hakalla ja kyllä sieltä voitto. Voitto ei tule vielä, mutta maali tulee. Just classic Hilu, honestly. Janne Saksala. Kyllä sieltä. Come on. Kuten Jacob Pushukin totesi, niin klassista Antto Hilskaa tuossa. Ja hey, tamperelaislähtöinen Hilska rokottaa siinä Ilvestä. Cheese best cross ever too. Komea volley tulee sieltä maan kautta verkkoon. Ei mahda Mika Hilander tuolle mitään. Kyllä tässä maalivahtien taisto on ainakin tällä hetkellä menossa Michael Hartmanin eduksi. Hartman ottanut näissä molemmissa otteluissa komeita torjuntoja. Tässä nähdään sitten Jacob Bushun tuuletukset. Tunteella ollaan pelissä. Oli se sitten videopeli tai peli tuolla viheriön puolella ihan oikeasti, ja niinhän sen pitääkin mennä. Ja FIFA 20 on peli, jota tässä siis pelataan. Eero Tamminen pelaa hyvin palloa eteenpäin. Nyt on myös Ilves vetopaikoilla, mutta kyllä Ilves nyt tänä iltapäivänä kunnostautuu lähinnä maalipaikkojen tuhlaamisessa. Tuossa edellisessä ottelussa Ilari Mettälällä oli varsinkin toisella puoliajalla kasapäin paikkoja, ja nyt kuten reaktioistakin tässä huomataan, niin Emeli Raittinen pettyneenä on nyt pelien välissä, jotta turvallisuus, so, come on. Turvallisuudesta pidetään huolta, ja nyt on paikka sitten Slomo Ojalalla, ja kyllä Jacob Bushu lupaa antaa palautetta sitten Ojalalle tuolla lämpiön puolella tuosta puskusta. Se olisi pitänyt maaliin laittaa, ja kyllä tuossa tuuletukset oli jo lähdössä, mutta ne joutuu vielä jättämään piippuun tuon tilanteen osalta. Puolestaan Teemu Tainion miehistöllä on mahdollisuus lähteä nousuun. Hyvä pallo oikeaan laitaan Chidille. Chidi pelaa boksiin. Bushu jättää keskustaan ja pallo on takanurkassa. Kyllä sieltä 2-0 osuma Hakalle tulee. Näin pääsee tuulettamaan Hakan pelaajista Eero Markkanen ja Haka siirtyy 2-0 johtoon heti tässä
Hetki ennen taukoa, hieno laukaus ja Markkanen oikealla jalalla iskee pallon ohi Mika Hilanderin. Siitä lähtee kova kuti eikä veny Hilander millään tuohon tielle. Haka johtaa 2-0 ja mietittävää on nyt Ilvesleirissä, jos tästä Pirkanmaan herruuden haluaa vielä Tampereella pitää. Jatkaa vasempaan laitaan Malun Dama. Ei pääse karkuun siitä omalta mieheltä. Hyvin Iiro Järvinen puolustaa. Näin on ensimmäinen jakso pelattu tästä kamppailusta. Haka johtaa 2-0. Antto Hilska ja Eero Markkanen tässäkin kamppailussa maalin tekijöinä. Näin toinen jakso käyntiin. Samalla tässä kannattaa ottaa molempien joukkueiden sometilejä haltuun. Esimerkiksi Twitterissä, että Ilves edustus ja että FC Haka Official, samoin Instagram ja Facebook. Viheriöllä pelata jalkapalloa kuin ohjainten varassa sitten täällä Baret Cafe Late Gameissa Kuninkaan katu 19 Tampereella. Puutarhakadun ja Kuninkaan kadun kulmasta siis Baret Cafe Late Game löytyy. Hyvä on vetopaikka, mutta Michael Hartman on, hän on kyllä Hakan MVP tällä hetkellä näissä kamppailuissa. Jälleen upea torjunta Michael Hartmanilta, ja jos mies tuolla oikealla viheriöllä on samanlainen liimanäppi kuin mitä tässä pelissä, niin aivan varmasti Hakan kannattajat saavat paljon riemun aiheita. Ei saa kuitenkaan Ilves kunnolla hyökkäystä käyntiin. Tuosta Aspegren pääsee uudestaan palloon ja sitten on mahdollisuus Ilvekselläkin lähteä ylöspäin. Mettälä pallossa. Pelaa viereen Alamyllymäki. Hyvä jatko Mettälälle. Pääseekö Mettälä vetopaikkaan? Hyvin siinä roikkuu perässä. Perässä Ilves puolustus ja Michael Hartman idilleen täysin liekeissä. Oh man. Kamppailua siinä on nyt Hartmanin pelissä ja se tuottaa kulmapotkun Ilvekselle ja antaa mahdollisuuden tästä vielä kavennusmaalin iskeä, kun vitosen verran on toista jaksoa jäljellä. Puskupaikka sinne keskustaan tulee, mutta se menee yli se pusku. Tatu Miettunen, joka oli Ilveksen joukkueen sisäisissä karsinnoissa mukana siis tätä Pirkanmaan derbyä varten. Hän oli puskupaikassa, mutta yli menee ja Emeli Raittisen reaktiot kertovat sitten siitä, että tuosta olisi pitänyt kyllä pallo verkkoon pistää. Palautetta on varmasti Tatun suuntaan menossa ja Jacob Bushu tuulettaa sitten omalta osaltaan tuota. Ja haavoja sitten avautuu. Palomäki Raisa sitä mieltä Twitterissä, että erittäin hyvä syy tehdä paluu Twitteriin. Tämä olen tismalleen samaa mieltä, en muuta kuin viestiä tulemaan. Ja kyllä se näin on, tämä kamppailu päättyy Hakan 2-0. Voitto on kuten tuo edellinenkin, joten se tarkoittaa tässä vaiheessa iltapäivää sitä, että Pirkanmaan herruus, se on Haka hallussa ja tuosta viimeisestä kamppailusta siitä tulee nyt näytösottelu ja pidetään sitten hauskaa jalkapallon parissa. Muuten tämä Pirkanmaan derby Hakan nimiin menee ja nyt pelataan sitten näytösottelu tyyliin tämä viimeinen kamppailu kahdella kahta vastaan. Ja se on valmiina alkamaan ja itse asiassa alkanutkin jo aivan sekunteja sitten. Haka ottaa ensimmäisenä pallohallinnan tästä kamppailusta. Tämäkin ottelu pelataan siis 6 minuutin puoliaikoina. Ja ratkaisuun saakka. Haka on heti boksissa. Hilska 2 maalia. Tänään jo iskenyt ja yrittää iskeä sitä kolmatta, mutta nyt Mika Hilander nappaa komean torjunnan tuosta. Ja Ilvekselle siitä, ei vaan Hakalle siitä tietenkin kulman potku. Pallo tulee tuokan nurkalle ja pystyykö sen siirtämään Niklas Friberg boksiin? Kyllä pystyy. Aivan takanurkalta sieltä Hakatoppari tulee pistämään ja tuuletuksesta päätellen se jostain ohimosta maaliin kopsahtaa vähän Sefki Kutsimaisesti. Takanurkalla on Friberg survomassa palloa verkkoon ja siitä Haka ottaa 1-0 johtotilanteen tähän. Ja tässä nähdään sitten herrojen reaktiot. Jacob ja Salomo tuulettaa ja Ilari Mettälä, Emeli Raittinen vakavampana seuraa, kun joukkueensa jää takaa ja asemaan tässä vaiheessa. Pääsee sitten näin toiseen suuntaan.
Reilu 10 ensimmäistä jaksoa pelattu tässä iltapäivän viimeisessä kamppailussa. Järvinen on boksissa, pääseekö Ilves tästä iltapäivän ensimmäisen osuman tekemään? Ei pääse ainakaan vielä, Hartman ottaa seuraavankin. Nyt on Mike Hartman ja hakapuolustus kyllä täyttä rautaa tänä iltapäivänä. Perinteikkäät seurat siis vastakkain. Jacob Bushu oikeaan laitaan. Chidi pääsee boksiin, takaviistoon syöttöä, nyt ollaan vetoetäisyyksellä, laukaus lähtee, mutta Mika Hilanderkin näyttää, että kyllä se torjuntatyöskentely myös Hilanderilta onnistuu videopelimaailmassa. Another? Oh. Ja nyt on Hakan kulmapotku, tuossa vielä pelaajien reaktioita ja Lake 79 huutelee Twitterin puolella nuijaa, kun ei Ilvekselle rankkaria kuulu. Ehkä siinä saattoi rankkarin ainekset olla. Pallo kuitenkin Hakan hallussa nyt tässä ensimmäisen jakson lopulla. Oh. Ja ei pääse Hilska siitä laukomaan sen verran tiukka. Tuomari nyt tässä vaiheessa, että kun lisäaikaa oli pelattu jo pikkuisen reippaasti, niin peli pistetään poikki ennen kuin tuosta eteenpäin mennään. Siitä lähdetään liikkeelle. Hakan toimesta maalintekijä Friberi levittää laitaan Kyöstilälle. Kyöstilä eteenpäin. Chidi todettiin ja näin saadaan sitten kuvakin säilymään kamppailussa loppuun saakka. Heidi Saarala kommentoi Twitterissä, että näkee ketkä treenaa videopeliä ja ketkä sitten oikeasti kentällä. Ehkä tuo viittaa siihen, että Ilves on keskittynyt treeneihin sitten tuolla kentän puolella ja Hakalla on mennyt videopelejä pelatessa pre-season. Odotan innolla sitä, että päästään takaisin ihan oikeaan jalkapallon pariin, mutta nyt pitää viihtyä näissä merkeissä, kun vielä ei ole mahdollisuuksia oikeaa futista pelata. Jair! Pikkuisen menee kikkailun puolella. Sitten Mettälä pääsee ampumaan, mutta Mike Hartman pitää siitä MVP-tittelistään kiinni. Hänelle tänään kyllä Most Valuable Player-titteli on tarjolla ja hän on siitä pitämässä isosti kiinni. Haka johtaa 1-0 tätä kolmatta kamppailua ja siinä nähdään pettymyksen ilmeet kasvoilla Ilves-pelureilta ja Jacob Bushilta puolestaan hyvinkin tyytyväinen hymy. Hattua nostetaan päästä Ilves-edustukselle ja Haka-officialille, eli noille Twitter-tilien kautta järjestäville seuroille. Ilves tässä siis isäntäseurana ja idean isänä, mutta Haka mukana tämän tapahtuman järjestelyissä. Ja tosiaan Baret Cafe Late Game Co. Supermarket Ratina ja Visura mukana myös yhteistyökumppaneina. Ja tuossa jälleen oli tonttia, mutta ei onnistu viimeistely tuosta. Reaktiokamerasta löytyy sitten kuvamateriaalia siitä, miten tähän tilanteeseen reagoitiin. FIFA 20 pelissä, kun ei Ilvestä ja Hakaa ole, niin Norwich ja Tottenham tässä markkeeraavat nyt näitä huomattavasti parempia ja perinteikkäämpiä jalkapalloseuroja, jotka vastakkain ovat. Ja nyt saa Ilveskin sitten kuparisen rikki ja Mike Hartmanin nollaputki. Se katkeaa tähän laukaukseen ja tyylikkääseen tuuletukseen sen jälkeen. Ilves ja Haka tasatilanteessa nyt tässä vaiheessa. Ja tämä tietää sitten, jos näin on, niin sitä, että voittaja haetaan sitten loppuun saakka. Tasapelihän meille ei tästä näytösottelustakaan kelpaa. Se on Emeli Raittinen, joka siinä oma kätisesti ja ennen kaikkea oma jalkaisesti tämän osuman tekee. Ja tästä nähdään sitten reaktiot siitä. Tuuletukset ovat sen mukaiset ja Jacob Bushu Salomo Ojala pettyneenä sitten siihen, että nollaputki menee rikki nyt tämän osalta. Tältä mainitsemattoman operaattorin asiakas, jolla tänään yhteydet on pätkinyt, niin YouTubeen tulee tämä tapahtuma näkyville kyllä sitten myöhemmin katsottavaksi kokonaisuudessaan, joten ei hätää sen puolesta, jos nyt jonkun ongelman vuoksi on jäänyt kamppailu näkemättä. Veto paikka Ilveksellä, mutta yli menee.
Pekka Heikura on sitä mieltä, että ei tämä kyllä ainakaan vähennä kaipuuta oikeisiin matseihin. Ei varmasti. Tämä toimii vain tällaisena ruokahalua kiihottavana aperitiivina tässä vaiheessa kevättä. Kokoontumiset yli 500 henkilön porukalla on kiellettyä ja se varmasti mietityttää sitten Veikkausliiga-hallituksen osalta, että mihin ratkaisuihin päädytään, mutta niistä varmasti tiedotetaan sitten aikanaan, että koska Veikkausliiga aletaan pelaamaan, nyt on tonttia kyllä tästä Ilvessä johto-osuman iskee. Toisen jakson lisäajalla ja nyt on molemmat sitten ohjaimissa olevista herroista myös virtuaalimaailmassa osuman iskeneet tähän kamppailuun ja näyttää siltä, että tämä näytösotteluksi jäänyt kolmas kamppailu päättyy sitten tamperelaisten eduksi, koska toisen jakson lisäaikaa jo pelattiin ja Mike Hartmanin selän taakse Ilves toisen pallon saa tuosta iskettyä siitä keskeltä sisään. Komea kutia tästä reaktiota, ja kyllä sieltä tuuletukset irtoaa vielä toisen jakson loppupuolella syntyvälle todennäköiselle voittomaalille. Näin kai se on sanottava vielä peli. Hetken aikaa jatkuu, mutta siihen se myös sitten saman tien loppuu, joten tämä kolmas kamppailu se päättyy Ilveksen eduksi ja ei tarvitse Ilveksenkään sitten tyhjin käsin tästä kamppailusta poistua. Komeita osumia nähtiin tässäkin ottelussa.